Oikein tee. Onpa. Käynnistämään tää. Ei näe, että mulla. Mä tulin itse käynnistämään. Miten vaihtaa vaihteeksi? Over the dandruff and Noniin. rangesektori. No nyt se on päällä. Mitä vittua sä teet? Osa kyyti. Mulla kärryt. Mitä vittua? Mitä sä teet Tuomas? Tämä nyt nykii tämä paskaa. Ja kuka uskaltaa tiputtaa granaatin tähän? Kuka liikkuu eka on homo? Hei. English or Spanish? No vittu. Otetaan retake-harjoitus. Miten? Viippi pyörii tossa. Ne tulee tähän näin. Jairin olikin homo. Jee, fäkäri. Pase, nää oikea! No sano se paikka! No en minä vittu tiedä! En minä vittu... Tottakai sä voit naamaakin muokata lyömällä ilmakopastikkalle ja murtamalla nenä, jos haluat, mutta mikä se konditio on? Ei jumalauta. Tuu tänne Tuomas, mihin mä oon. Tuu auttaa äkkiä. Missä sä olet? Sun pitää lukea toi scrolli, että mä pääsen vittuun tästä tuolista. Vitun.